Sarjassa mulla... Siis... Mä oon tyhmä. Mutta kuitenkin. Sarjassa mulla on vähän huono valaistus nyt, mutta mä oon ollut vähän outona noissa edellisissä videoissa. Vähän parantaa valaistus, mutta ehkä on 8 illalla. Ei kovin paljon. Ei todella. Kovinkaan paljon. Mutta asiaan... No, olisiko mulla mitään asiaa? No ei varmaan. Mut moi. Sen voin sanoa teille. Mä en oo pitkään aikaan tehnyt videoita. Voi hyvänen aika. Milloin mä tein viimeksi videoita? Varmaan pari kuukautta sitten. Ja mua ei kunnolla vieläkään näy. No nyt alkoi vähän näkyä. Ainakin mun kamerassa. Nyt on varmaan teilläkin vähän enemmän. Mutta mä en tajua jotain juttuja. Niin kuin esimerkiksi mä en tajua sitä, että... No, mä en nyt keksin mitään, mitä mä en tajuais. No mutta... Mä otin tän videon sen takia, koska mulla on älyttömän tylsää. Ei hitsi. Liian tylsää. Anteeksi.